toi kuva. Toi kuva. Sitten tää hieno juttu. Hyvä. Miten saa se? Olet osallistumassa PD-kisaan ja nyt mä kerron sulle, mitä sun pitää ottaa mukaan. Lämmin aluskerrosto, se on kaikista tärkein, pysyt koko kisan ajan lämpimänä. Sekä useita paria sukkia, et tuu koskaan tietää mihin tulet astumaan, jos sukat menee märäksi. Nukkumisen suhteen ota makualusta ja makupussi, lämmin sellainen, jolla on kylmä. Perehdy varustelistaan, siellä on kaikki tärkeimmät, joten katso sieltä mitä otat mukaan. Pakkaa kaikki tällaiseen pieneen kompaktiin rinkkaan. Pakkaa itse, niin tiedät koko kisan ajan, missä kaikki tavarat ovat. Useimmissa PT-kisoissa ei tarjota ruokaa, joten on hyvä varautua omilla eväillä, kuten tällaisilla pusseilla, mihin lisätään vain vettä. Sitä varten on hyvä ottaa omaa vettä mukaan päivän tarpeisiin, kuten juomiseen sekä ruoan laittoon. Joissain PT-kisoissa tarjotaan ruokaa, on kuitenkin hyvä ottaa omia eväitä, mitä voi syödä matkalla, kuten kuivattuja hedelmiä, pähkinöitä, myslipatukoita tai proteiinipatukoita. Henkeä valitessa on tärkeää huomioida seuraavat asiat. Vedenpitävyys, kävelymukavuus pitkällä matkalla sekä metsään sopeutuvuus. Esimerkiksi kumisaappaat kestävät hyvin vettä, mutta ovat ikävä kävellä pitkiä matkoja. Tennarit ovat hyvät kävellä, mutta ei kestä yhtään vettä eikä sovellu metsiin. Metsäjuoksukengät sekä vaelluskengät ovat oivia valintoja kisaan mennessä. Ne kestää hyvin vettä ja niissä on mukava kävellä pitkiä matkoja. Sen tärkein varuste on hyvä mieli, yhteistyö, yrittää parhaansa. Muistakaa lukea rastikäskyt huolella. Nähdään maalissa.